No niin, siinä se on. Lämmintä puuhata ja rassailu. Paita piti heittää pois. Täällä on tämä toinen Saksa ihme. Se oli viime viikonloppuna käynnissä, tai oliko se toissa viikonloppuna. Vähän huoltaa tuota terää, ettei mene jumijuntturaan. Siinä on renkaiden tilalle saa tommoset jyrsimet tuossa. Tää on vähän siivottamassa, kun on ollut varastohommissa tämä varastoinnissa. Työkalupaksi. Varasytytystuluppaa. Hidas ja nopea vaihe. 2-tahti polttoainesäiliö. Motoren Oil Mischung 20:1. 5%. Tuo on uutta tuotantoa Ikävalko aikanaan teki silloin, kun se oli vielä Imatralla pystyssä, niin uuden pöntön. Ja tässä on tämä käynnistysmekanismi tästä narusta kiskastaa. Mutta se tarvii 2 kättä ja sammutusnappi, jos sattuu, että lähtee käyntiin, niin siitä sammutetaan ja polttoainehan ajatusta vähän. Tällainen peli.